aikaisemmin. Paussa. Hei jou, me lähdetään! Neekeri. Toivottavasti pääset panemaan muijaasi. Hei Bebe, mitä vittua sä lähdet? Joo, mut Hector väitti, että sä et elinkautisen. Mitä vittua sä täällä teet? Miss mun muija? Se on nyt mun kanssa. Mistä vitusta sä nää kortit vedät? Kai sä vaan kuseta meitä. Perseestä! Mulla on muuten rättipuhelin. Me voitais muuten kävellä tästä. Vitun pässi. Kaikki kannat on tuolla kärryssä. On nyt. 806. Vittu mä pelkään synnytystä, siis ihan oikeesti niinku. Hevonen! Olit oikeesti. Ei ois ikinä pitänyt sekoittaa sua tähän paskaan. Haluan vaan tietää, Schofieldin Pippelin kuollut. Ja oliks se sheivonnut karvansa? Karoliina Matel tätä 15 vuotta, eikä ikinä ole tästä rumaa homoviiksikistä appina ja ennen kaikkea erektiohäiriöistä. Eli miten sä haluat, että mä hoitan tätä hommaa? Sormi peppuun ja anna palaa. Olitko tietoinen siitä, että Belli harrasti seksiä vankien kanssa? Joo, se oli muuten analiseksi. Lähde poika kotiin. Mä kävin ostaa sulle korttuin, oli alennuksessa. Kuinka monta? Saa sen 200 laatikon. Mulla tuli muuten löysät housuun. Tissit! Täällä on naitu. Hakemus vermatutkaan tänne, nyt ja heti. Mikä kestää? Paskat puntissa.